Iltaa vaan. Mä oon pitkästä aikaa kattonut vähän näitä luottokorttien korkoja. Ja mä oon nimenomaan kattonut todellista vuosikorkoa. Näissä eri korteissa vähän vaihtelee ne piirteet. Toisissa on kiinteitä vuosimaksuja tai kiinteitä kuukausimaksuja. Osassa on sillä lailla, että jos saadut maksamaan sitä kuukausimaksua vaan niin kuin semmoisena laskumaksuna, jos sulla on siellä kertynyt jos sinne on kertynyt velkaa, mutta ruvetaan katsoa vähän, mikä tämä tilanne on. Eli todellista vuosikorkoa, joka on kaikkein tärkein monessa mielessä, jos sinne koskaan sinne kortille jää mitään lojumaan. Se ei ole kovin tärkeä näkökulma, jos aina maksat kortin kokonaan tyhjäksi, mutta nyt tänään me käsitellään näitä korkoja ja korokiskontaa. American Express 0,00%. Esim. Basic, niitä on monta korttia, niissä Basic on siinä ei ole sitä vuosimaksuakaan eikä kuukausimaksua, ja jos sulla on nettilasku, niin ei ole sitten myöskään laskumaksua. Mutta se on puhdas maksuaikakortti, että siinä on 40 päivää sanotaan karkeasti ottaa aikaa maksaa se. Ja sitä ei saa jättää maksamatta, että se on vähän niin kuin ottaisi laskun. Tämä ei ole todellinen luottokortti, tämä on maksuaikakortti. Sitten jos me katsotaan näitä Telian ja Elisan rahoituksia, ne on kuluttomia tai likikuluttomia käytännössä. Niillä voi ostaa niiden Telian ja Elisan kaupasta esimerkiksi elektroniikkaa, ja ne on todella oikeasti erittäin edullisia. Sitten sen jälkeen edullisin on tämä Resurssbankin Gold Mastercardi. Mutta se on vaan tämä Resurssbankin 6 kuukauden osamaksu, ja sulla voi joissain kaupoissa olla tämä käytössä. Nettikaupoissa ei sulla tarvitse olla välttämättä niiden Mastercardia, mutta tämä Mastercardi ei ole näin edullinen yleisesti ottaen. Se on vaan tämä 6 kuukauden osamaksu, on tämä 2,5%, ja sitten jos sä lipsaadat siitä kerrankin, niin se on ihan toisen näköiset numerot. Samalla lailla Gigantin tili 12 kuukautta 4%, ei ole kovin paha, mutta siinäkin muistaakseni, jos sä lipsahdat siitä, niin sitten alkaa ihan toisen näköiset luvut. Sitten kun päästään tähän 5%, niin tämä 5% on jo Delawareissa USAssa, niin tämä on se, mistä niin kuin koron kiskonnan katsotaan alkavan 5%. Sen jälkeen tulee alkaen 5,28% ja menee tuonne lähelle 20% ylikin, niin on tämä Powerin My Credit. Eli Power on tämmöinen elektroniikkakauppa, kodinkonekauppa, ja siellä osa näistä on aika edullisia, jos sä maksat sopivasti. Voit saada vielä yli 5% korollakin ostettua jotain, mutta jos sä mokailet yhtään sen kanssa, niin se voi olla yli 20%, näin uskoisin. Tämä on aika vaarallinen. Tämän kanssa pitää olla vitun tarkkana, jos tätä Powerin MyCredittiä käyttää. Sitten tullaan 10%, jota pidetään Kaliforniassa yleisesti koronkiskonnan rajana. Sen jälkeen täällä on 11,54%. Suomalaisittain ollaan vielä aika matalissa numeroissa. Kärkkäisen tililuotto, se on OP myöntämä. Sillä voi Kärkkäseltä ilmeisesti ostella. Brasiliassa 12% sitä pidetään koronkiskonnan rajana. 13,86%. Niin tämä on yleisesti USA:ssa koronkiskonnan raja keskimäärin. Sitten ollaan 15%, se on koronkiskonnan, se on se, mistä Japanissa katsotaan, että koronkiskonta alkaa. Sitten täällä on Gigantin tämä EPO-keittiörahoitus, se on 15,44%. Gigantin tili, jos maksaa noin 76 vuotta, 72 kuukautta, niin se on siellä 15,95% hujakoilla. Sitten jos maksaa 10% maksuerissä tämän Resurs Gold Mastercardin kanssa tai yleensä resurssin laskulla, Resurspankin laskulla, niin se on jo 17,25%, että jos katsoo, vertaa tähän aiempaan täällä, niin jos olisit maksanut 6 kuukaudessa sen, se olisi ollut vain 2,5%. Mutta jos sä maksat se 10% erissä, niin se on jo 17,25%. Että tässä on aika helvetin iso ero tässä Resurssbankki hommassa.
Sitten on ensimmäinen varsinainen luottokortti. Se on Dansken Platinumi 17,70% todellinen vuosiluotto. Ja tämä on aika, tässä on muistaakseni joku 76 euroa vuodessa vuosimaksu. Tai se voi olla, se on kuukausi erinä, mutta siinä on siis kiinteä maksu siitä kortista, käytit sä sitä mun mielestä tai et. Näin mä olettaisin, että se on. Se pitäisi tarkastaa tarkemmin, että onko se niin, että sitä velotetaan vaan, jos sulla on sieltä lainaa siinä kortilla. Mutta tämä on tämmöinen, niin kuin, tämä on kuitenkin kaikkein edullisin näistä tällä hetkellä saatavilla olevista. Tämä löysin todellisen vuosikoron luottokorteista, tämä Dansken Platinumi. Ja mä sanon ihan suoraan, että tämä on mun mielestä aivan vitun kallis. Siis tämä on ihan vittu hirveä tämä 17,7%. Että tässä ollaan ylitetty jo siis Delawaren koronkiskonnan raja, Kalifornian koronkiskonnan raja, monen muunkin USA:n osavaltion koronkiskonnan raja Iso-Brasiliassa, keskimääräinen koronkiskonnan raja USA:n osavaltioissa. Tämä on luultavasti koronkiskontaa Japanissakin, ja mä en edes kaivannut näitä kaikkia. Mä kaivoin vaan esimerkkejä, että jo tämä Dansken Platinumi, tämä 17,7%, niin tämä on todella monessa paikassa, niin ihan puhdasta koronkiskontaa, ja tämä on näistä mun mielestä halvin näistä korteista, mitä mä löysin. Sitten tullaan 18%, joka on Intiassa, aletaan pitää koronkiskontana. Sitten on seuraava, tässä ei välttämättä ole kuukausi- ja vuosimaksuja, mutta en ole varma, voi jotkut pienet olla. OP Visa 19,44%. S-Visa kreditti 19,53%. Nämä on aivan vitun pöyristyttävän kokoisia nämä luvut. Että tässä S-säkin on pelkkä marginaali 11,95%. Mä muistan, kun se oli vielä 7 ja sitten ei ole kauhean montaa vuotta, että ne on nostanut sitä pelkkää marginaalia 5% Sen lisäksi meillä on korot yleisesti ottaen noussut. Et mä luulen, että tämä on ollut siis ennen tätä, sanotaan 5 vuotta sitten, tämä on saatanut olla suurin piirtein puolet tästä. Ja tämä musta näyttää olevan kautta linjan, että nämä on kaikki nämä kortit. Ja musta Visassa taitaa, S-Visassa, mä luulen, että OP on sama OP-Visassa, että jos sä oot kantia-asiakas, sä et joudu maksaa välttämättä mitään kuukausimaksuja. Tai niin kuin yleisesti ottaen, tai silloin, kun siellä on velkaa siellä kortilla. Mutta S-Visa-kreditti, joka on tavallaan perinteisesti ollut yksi halvimmista korteista, niin tämä todellinen vuosikorko tällä hetkellä, niin tämä on vittu ihan röyhkeä. Mennään silti eteenpäin. Sitten on nämä Svean erämaksu, mitä voi käyttää joissain web-pankeissa. 19,95% tai enemmänkin joissain tapauksissa. Tullaan 20%, jota Japanissa pidetään jo oikeastaan aina kriminaalina koronkiskontana. Sitten tulee Danske Bankin Gold Mastercardi 20,1%, OP Duo 20,81%. Intiassa pidetään varmasti jo koronkiskontana 21%. Sitten tulee Moro Bankki 21,34%. Mä voisin näistä merkitä tällä, että nämä on niin kuin varsinaisia luottokortteja. Moro Bankin, taitaa olla Mastercardi, Bank Norvegianin Visa, toi Swedbankki taisi olla joku ihme virtuaalikortti. Tuosta saa fyysisen kortin tuosta OP plus maksuajasta. No, mä en näitä enempää nyt merkkaa tässä, mutta näette sen, että nämä on kaikki ihan vitun kalliita nämä luottokortit. Ihan vitun kalliita. Ja mun mielestä se, mikä tässä on erityisen hälyttävää, että me unohdetaan tämä Danske, kun se on aika korkea se kuukausimaksu. Ja otetaan noikin tuosta, kun on nyt sitten. Mutta jos me verrataan nämä tavallisia Suomessa yleisimpiä, yleisesti ollut Danske ja näin. Mutta perinteisiä suomalaisia pankkeja niin on OP ja S-pankki. Ja ne on noin vitun kalliita. Että sitten kun tulee näitä tavallaan huonomaineisia tämmöisiä, mitä pidetään korkeakorkoisena, niin kuin Morrow Bankin, se on muistaakseni Mastercard, ja Bank Norvegianin Visa, niin nämä on melkein samassa. Jossa erityisen kiinnostavaa on se, että
nämä ensinnäkin nämä kaksi on, niin kuin, on siis perinteisesti pidetty korkea korko, 19,5% korko. Ja se todellinen vuosikorko on 21,34. Tässä oli muistaakseni 11,95% plus 3 kuukauden euribori. Niin, tämä vaan kuvaa tätä Suomen kortti, luottokorttien vallitsevaa tilannetta, että nämä halvimmatkin kortit on ihan vitun kalliita. Ja ne on ihan rinnastuu siis näihin niin sanotusti perinteisesti korkeakorkoisena pidettyihin niin kuin kortteihin nähden, niin ne rinnastuu ihan suoraan niihin. Koska näissä on sentään se hyvä puoli näissä korteissa, että niissä ei ole vuosimaksu eikä kuukausimaksu. Näissä ei ole mitään piilotettuja maksuja. No vaan se 19,5% ja sitten, mä en tiedä, tästä tulee jotain pientä, mä en tiedä mistä tulee tämä tuollainen vuosikorko, mutta näissä on periaatteessa 19,5%, joka on aivan saatanasti. Niin pitää ymmärtää se, että kuinka paljon 20% korko on siis. Jos sulla on tonni rahaa, ja sulla on 7%, sanotaan, että saisit 7% nettokoron, todellisen koron, kaikkien verojen ja kaikkien jälkeen. Jos olisi tonni rahaa, jolla on 7% korko, niin se nousi se tonni 2 tonniksi 10 vuodessa. Eli 7% korko on niin korkea, että 10 vuoden aikana se kaksinkertaistaa sen lainan tai sen pääoman määrän. Tai 20%, niin se on aivan pöyristyttävä luku. Mä voisin jostain katsoa äkkiä, olisiko mulla tässä joku, millä mä voisin laskea sen, niin se olisi periaatteessa, katsotaans nytten, mä otan tosta laskimen, kun mä en viitti vaihtaa tätä ikkunaa nytten, niin jos mulla on niinku 1,07, niin mä kerron sen 10 kertaa. Itellään, niin siitä tulee se kaksinkertainen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niin se on tuolla, se on suurin piirtein 2, mutta katsotaan, mulla on toi 1,2 kertaa 1,2, niin se on 2 kertaa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se viisinkertaistuu suurin piirtein. Eli jos sulla on tonni tämmöisellä kortilla, ja se on 10 vuotta siellä, niin sä maksat siitä 5 tonnia. Ja mä erityisesti oon käärmeissäni näistä OP:n ja S-Pankin ihan vitun pöyristyttävistä hinnoista. Tää on niinku ihan selkeät niinku pieneltä ihmiseltä koronkiskontaa. Mennään eteenpäin. Tämä on Swedbank, tai joku virtuaalikortti 2134, OP, K plus maksuaika. Käytännössä muistaakseni Mastercardi. 21.41 Nordea Goldi. Nordean Goldit, kortit alkaa vasta tästä. 21.61 Nordea Kreditti 22.79, Aktia Kreditti 24.16. Aktian kortit alkaa tästä. Verkkokauppakomin tili 24,24%, vittu ihan rosvoimista. Nordea Stockmannin Mastercardi 24,4%. Sitten tämä Resource Gold Mastercard, jossa maksat 5% osamaksua edessä, niin 24,64%. Eli mä varoitin tästä resurssista, että vaikka se näyttää täällä, että se on edullinen tämä 6 kuukauden osamaksu, se on 2,5%. Mutta jos sä päädyt jossain vaiheessa maksamaan sitä vaan 5% maksuerissä, se on 24,64%. Se 10-kertaistuu sulle se kulu. 25% jo koronkiskona, katsotaan, että tämä on niinku koronkiskonta Iso-Britanniassa, joka on, niinku, jo tää on, se on yksi siis Lontoa ja tämmöinen, niin sehän on ollut silleen niinku maailman pörssien semmoinen sydän ja ehkä niin kuin tunnetuimpia, New Yorkin ohella ehkä tunnetuimpia niin kuin tämmöisiä pankkipaikkoja. Tämä on muuten myös New Yorkissa tämä 25% kohdalla ruvetaan puhua koronkiskonnasta. Sitten 25,2% tuohi Mastercard, 25,62% Alisa-pankki Visa. Säästöpankki Visa,
27,14%. Valle osa maksoi 27,87% tai enemmän. Nordea Tuohimo Mastercard 27,9%. Aktia Finnair Visa 28,84%. Lainasto Visa 29,1%. Nordea Premium 32,04%. 36% alkaa koronkiskonta jo Kiinassakin. Säästöpankki Visa Gold 36,08%. Aktia Platinum 38,61%. Ja tästä Pop-pankista ja Ålandsbanken, että mä en löytänyt niitä todellisia vuosikorkoja. Mutta tämä on nyt hyvä, kun nämä kaikki kortit on aivan saatanan kalliita. Ja monessa maassa niin näistä jo pidettäisiin koron kiskontana näitä halvimpia kortteja. Muun muassa USA:ssa koronkiskonnan rajana pidetään keskimäärin niin kuin alle 14%. Ensimmäinen suomalainen kortti, Suomessa saatavilla oleva kortti, 17,7%. No mä oon mun mielestä nyt pauhannut tästä tarpeeksi paljon. Mun mielestä erityisen ärsyttävää tässä on se, että siis mä muistan ihan hyvin, kun sitten joku 5 vuotta aikaa, niin mä väitän, että nuo kortit oli melkein puolet halvempia, ainakin nuo halvimmat kortit. Mä muistan, että S-Pankin Visassa oli 7% korko ja se oli 3 kuukauden Euriborin päälle, joka oli jotain alle varmasti jotain niin kuin 0,5%. Niin se todellinen vuosikorko oli, oliko 10%? Nyt se on 20. Mä oikein tiedän, mitä täällä on tapahtunut näissä pankeissa, koska kun ne muutenkin saa enemmän rahaa nämä pankit kuin on korkeimmat korot, niin miksi ne on nostanut vielä niitä marginaaleja? Et miksi niin kuin S-Pankki esimerkiksi on nostanut sitä marginaalia 7% 11,95%? Ne on nostanut 5% sitä marginaalia sen lisäksi, että korot on noussut 0-4%. Niin ne on nostanut niin kuin niiden asiakkaiden niin kuin sieltä 10% huutamilta, niin kuin nostanut joku 9,5% sitä korkoa, prosenttiyksikköä. Että ne on niin kuin kaksinkertaistanut sen, niin kuin ei pelkästään sitä yleinen niin kuin Euribori on noussut, vaan sen lisäksi se, että ne on itse niin kuin moni, ne on niin kuin kaksinkertaistanut se oman marginaalinsa. Ja sitä ei ole selvästi mitään kilpailua. Sä voit hakea Danskesta niin 17,7%, OP:lta 19,44% tai S-Pankista 19,53%. Jos sä tykkää niistä, niin sä voit mennä sitten vaikka Morrow-pankkiin tai Norvegiaan niin 21,34%. Tai jos näin ei niin kuin miellytä sua ja sä haluat niin kuin jonkun halvemman kortin, sä voit mennä Nordeaan ja ottaa sieltä 21,61%, Aktia 24,16%. Mun henkilökohtainen mielipide. Mun henkilökohtainen mielipide on siis se, että niin kun nämä kaikki kortit on rikollisella tasolla. Ja Suomessa ei ole mitään niin kuin häpyä siinä, että meillä ei ole lainsäädäntö niin kuin estä tällaisia saatanan korkoja. Nämä on aivan vittu hirveitä. Minusta kannattaa lähteä siitä, että jos sä et pääse tämän 5% alle, niin unohda se. Tuosta voi, niin kuin mun mielestä tuohon voi vetää rajan. Sitten katsoa, että mitä täällä on ja mitä voi sitten käyttää. Jää aika laihaksi vaihtoehdot. Maksuaikakortti, American Express, ehkä Basic, siinä ei ole mitään vuosikuukausimaksuja. Sitten voit Teliasta ostaa, Elisalta ostaa, jotain osamaksulla ei ole korkoa. Ja joissain harvoissa tapauksissa tämä resurssipankista, kun saat sen kuudesosassa maksat, niin saat sen niin kuin halval vielä. Ja joissain tapauksissa saat giganttitilille voi niin kuin maksaa 12 erässä 4% korolla. Mutta tämä koko muu niinku porukka täällä, niin tämä on niinku ihan rosvoista.
ehkä voi sanoa, että tämän Powerin MyCreditin voisi niin kuin jotkut tapaukset sanoa, että nekin on vielä ihan ok. Kun päästään tähän 5% pintaan vielä. Mutta sitten sen jälkeen se lähtee laukalle, ollaan jo täällä niin kuin 11,5%. Ihan vitun pöyristyttävää. No, se siitä.